Rakas tervehdys ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ollaankin vähän tämmöisissä niinku koeajomerkeissä. Mulla on tämmönen Canyonin tuliterä Spectral On CF9 tässä näin niinku kankun alla. Mutta nyt ajattelin sitten lähteä heti niinku syvänpäätyyn ja testaamaan, että kuinka pitkälle tässä akkua riittää. Tosta lähi muutaman 100 metrin päästä himasta ihan just äsken ja ajoin tähän Nyhkäläharjulle. Ja tässä löin sitten kellon niin sanotusti käyntiin ja lähdetään testaamaan nytten maastoajoa. Ja vedetään trail-vaihteella koko ajan. Että en ala akkua nyt niinku säästelemään sen suhteen. Ja pysähdellään tossa sitten reitin varrella silloin tällöin ja mä sitten vähän kerron speksejä tästä pyörästä, että mitä kaikkea tekniikkaa tää on syönyt sisälleen. Mutta ehkä tähän alkuun vielä sen verran, että mullahan itellä on Spectral Oni, eli mulla on niinku jonkin sortin käsitys sähkömaastopyöräilystä. Tää ei ole niinku uusi laite periaatteessa mun kankun alla, että niinku kokemusta on, kilometrejä on tullut nieltyä myös niinku sähkömaastopyörällä. Ja siksi lähdenkin poluille, koska siellä tää toimii niinku parhaiten. Sinne niinku tää on tarkoitettu. On tämmönen hiilikuiturunkoinen täysjousitettu peto tässä alla, jossa niinku vääntöä ja momenttia riittää. Joten jos yhtään kiinnostaa sähkömaastopyöräily ja ehkä eritoten just Canyonin Spectral On, niin hyppääs mukaan Tarakalle ihmettelemään, että minkälaisiin juttuihin tää mun kankun alla taipuu täältä kotiin. Pitemmittä puhetta, lähdetään reitin päälle. Kyllä muuten rokkaa. Ja se on oikeesti tämän kauden ensimmäinen sortsilenkki. Kelit lämpes yllättäen tässä viikonloppuun kohde vapun jälkeen. Ja mitä nyt tuossa on säätiedotuksia tuuminut, niin ei tätä kauaa tätä herkkua kestä, niin se oli pakko hypätä tänään fillarin päälle. Ensimmäinen 10 takana. Ei tässä niinku ihmeitä moitittavia oo. Kehuttavia kyllä senkin edestä. Tulin tähän Toivikkeen lähimettään kurvailemaan nämä lähipolut. Ja toki tähän tätä latupohjaakin jonkin verran riittää. Ja muutama vähän teknisempikin paikka. Tossa oli ihan pakko kokeilla tuommoista vähän jyrkempää mäkeä tuossa äsken muutamaan otteeseen. Mutta niin semmoista juoksuhiekkaa, kivikkoa siinä, että ei mitään jakoa. Heti loppuu pito. Yritin siitä sivusta mennä. Pakko oli laittaa vähän isompaa vaihdettakin päälle, että ei niinku sillä pienimmällä yrittänyt sitä survoa. Niin pysyi vähän paremmin pito siinä renkaassa. Mutta se reuna oli jotenkin niin kaponen, että ei siinä ollut niinku mitään jakoa, että sitä olisi tällä härvelillä ylös päässyt. Ensimmäinen 10, nyt 11 kilsaa taitettu ja eka pykälä hävisi tosta akusta. Se mikä tossa jäi alkuun sanomatta ihan kokonaan oli se, että
kuin pitkä pätkä millä spekseillä sitten lenkki tehtiin. Mihin asti akkua riittää. Ui. Kyllä täällä uskaltaa kyllä painaa nämä alamäet ihan tehokasta vauhtia alas. Ja oikeastaan siihen on niinku semmonen yksi oleellinen juttu. Oli sitten pyörä mikä tahansa, maastopyörä mikä tahansa, niin satulatolppa. Silloin kun lähtee maastoa ajelemaan, niin suosittelen sitä lämpöisesti. Ja mikä siis on satulatolppa-ajatus on se, että sä saat nappulasta sen ylös silloin kun sä ajat tasasta. Mutta sit kun sä tuut jotain teknisempää pätkää alaspäin, niin sä saat painopisteen alas. Jolloin sä uskallat paljon paremmin lasehtia noita polkujakin alas sitten pelkäämättä, että siellä joku nykäisy kävisi sen kummemmin. Saat painopisteen alas ja taakse, niin uskaltaa laskea ja lujaa. Mutta toki omien taitojen mukaan sitten. Kyllä siinä ajassa kertyy. Me ei mennäkään tonne. Me mennään tänne. Tosissaan otetaan toivikkeen polut ensin haltuun. Niin jätetään höpinät näiltä erää tähän ja jatketaan reittiä pitkin eteenpäin. Hei! Miksi laitettiin taas kamera laulamaan ja mikki päälle ja suu toimimaan on syy siinä, että se hävisi toinen palkki. Toinen palkki tosta just äsken ja se olisi niin 20 kilsaa täynnä. 22 napsahti justiinsa. Niin olisi pienen tauon tyngän pitää tässä. Näillä huudeilla. Pidetään tässä pieni tauko, niin mä voisin tässä vaiheessa kertoa nämä speksit tästä fillarista. Koska arviolta me ollaan noin puolessa välissä lenkkiä tässä jo kumminkin. Eli ollaan sille vähän painetta pedaliin annettu. Kyllä se vaan rokkaa tykisti tää pyörä. Aika paljon tullut käytyy niin kuin sähköpyörällä semmosia niin kuin PK-lenkkejä, ettei niin kuin nosta sykkeitä liiaksi, niin kuin pitkiä semmosia, että ajelee niin kuin rauhakseen vaan hiekka-autoteitä, missä tää toimii myös aivan loistavasti. Ja sitten riittää rangeen. Mä ajelin tuossa viikon verran työmatkoja ja kai siinä piti vähän ekstraakin polkea, että sain akun tyhjäksi, niin liki 120 kilometriä ekomodella pistelin menemään. Se oli aika hyvin. Toki kun näitä akkujen kestoja tässä niin kuin arvioidaan, niin siihen vaikuttaa niin hirveän moni juttu.
Toki se kuskin paino on tosi oleellinen. Mä oon tämmönen 100-kiloinen jörrikkä, niin tää masina joutuu aika koville. Mutta toki sit ilman lämpötila, että minkä lämpöinen akku sulla on, vaikuttaa siihen akun kestoon, rengaspaineet, kuinka paljon ne antaa siihen kitkaa lisää. Niin siinä on tekijöitä ja ne nousumetrit, kaikki mahdollinen. Mutta mäpä kerron nyt nämä speksit tästä fillarista, mitä kaikkea tää on syönyt sisäänsä. Eli niin kuin tuli mainittua, niin fillari on Canyonin Spectral On CF9. Se on täysjousitettu hiilikuitoinen maastopeto. Ja tää on mullet-systeemillä. Eli tässä on edessä 29 tuuman rengas ja takana 2.7 puolikas. Ja se on ollut näissä tämän tyylisissä pyörissä nyt useamman vuoden vähän semmonen pääspeksi tämmönen rengastus. Jousina tässä on edessä tommonen Foxin 38, jossa on 160 milliä joustoa ja takaiskarina toimii Foxin Float X. Eli on kyseessä tämmönen erittäin järeä ja alamäki painotteinen trail setup. Moottorina, niin kuin siinä mun edellisessäkin konkelissa, toimii toi Shimano EP8, jossa on 85 newtonia vääntöä ja siinä on toi 800 wattitunnin irrotettava akku. Mutta tässä nyt on sitten uutta akkuteknologiaa piilotettuna. Eli akku on alumiinikoteloitu. Se suojaa kennoa iskulta ja tärinältä paremmin kuin muovikuori. Ja siinä on IP57 suojaus. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että se on täysin pölytiivis ja se kestää vettä, sadetta, roiskeetta ja pesua. Voimansiirtona tässä on kans aivan uutta. Tässä on tämmönen Saramin GS Eagle AXS langaton sähkövaihteisto. Ei vaijereita. Kaikki toimii siis sähköisesti ja langattomasti. Ja vaihtajassa on irrotettava akku. Suosittelen kantamaan vara-akkua aina mukana. Tässä on tämmönen uuden sukupolven transmission rakenne. Vaihtaja kiinnittyy suoraan runkoon. Eli tässä ei ole semmoista perinteistä korvaketta ollenkaan. Niin silloin tuosta rakenteesta tulee jäykempi, tarkempi ja kestävämpi. Mutta mikä tässä on niin kuin uutta ja hyvää? En ole oikein vielä uskaltanut täyttä runttua antaa noille vaihteille. Se näissä vaihteissa on yksi tärkeimmistä ominaisuuksista, että voi vaihtaa vaihteita polkiessa täysillä. Eli sun ei tarvii yhtään keventää sitä polkemista. Ja ne on tosissaan suunniteltu erityisesti sähköpyöriin, jossa on paljon vääntöä. Jarruinahan täältä löytyy sitten Shimanon Deore XT 4-mäntäiset levyjarrut. 103 milliset levyt edessä ja takana. Näikkää. Se olisi pieni tauko pidetty ja teille konkelin speksit kerrottu. Eiköhän siitä niinku selvinnyt se, että mistä tää rauta on tehty. Niin, jatketaanhan me lenkkiä, että päästään vielä poiskin täältä mettästä tämän päivän puitteissa. No ei. Kyllä tässä saattaa vielä muutama tunti pyörähtää, mutta se jää nähtäväksi. Eli nyt ollaan toivike taputeltu ja tässä näin näitä polariharjuja vähän lasketeltu alaspäin, niin taidan tipauttaa seuraavaksi tonne Koskireitille ja polkastaan siitä sitten Karkkilan aivan uudelle reitille. Käydäs kattoo, miten toi Konnan kieppi onnistuu tämän fillarin kanssa. Ja päästään ainakin testaamaan siellä se, miten 24-kiloinen pyörä kannetaan rappusia ylös. Eiköhän se onnistu. Joten jatketaan se eteenpäin.
Hello! Tervetuloa Käpylän kentän laitamille, josta alkaa Konnankieppi. Konnankieppi on tuonne 5 kilometrin patikka tonne Haukkalammelle. Siinä on Karkkilan Latu tehnyt astetta komiamman laavun, sen näette kohta. Ja toi maasto on teknistä. Ei ole ihan semmonen niinku, ei aloittelevan kävelijän eikä varsinkaan aloittelevan pyöräilijän mentävissä oleva kohde, mutta mäpä meinasin lähteä nyt katsoa, että kuinka tää Spectral Oni selviää Konnankiepistä. Tuo on tommonen 5 kilometriä pitkä lenkki. Ja kyllä mä sen varmaan liki kokonaan kierrän. En varmaan tuu tähän lähtöpisteeseen ihan takaisin, että sit jatkan noita Ruuhilammen polkuja siellä vähän eteenpäin, mutta katsotaan miten toi akku tossa kutistuu, vähenee. 3 palkkia siinä vielä on näppärästi jäljellä, niin. Koska mä haluan käydä ne Ruuhilammen polut kumminkin ajaa. No riittää tää niihin mennen tulla, ei mitään hätää. Joten jatketaan tonne Konnankiepille. Katsotaan mitä tää pätkä tarjoaa. Mä oon tän käynyt perheen kanssa pari otteeseen kävelemässä. Tää on niinku tosi kiva semmonen päiväpatikkakohde. Lepposasti mennä ja ihmetellä tuolla. Ui. Alkaa mukavan teknisellä pätkällä. En ollut ihan valmistautunut tähän, niin nyt harmillinen takaisku. No, tässä kohti onkin sitten hyvä esitellä semmonen homma. Eli sähköpyörissä on talutusvaihde. Kun täältä vaihtaa pienimmälle ja sen jälkeen painaa pohjassa painiketta ja sitten lähdetään vaan taluttamaan pyörää, niin takarengas vetää automaattisesti. Ja se vetää niin lujaa, että se vähän riippuu millä vaihteella sun pyörä sattuu olemaan. Nyt on aika hyvä tämmönen kävelyvauhti, ehkä jopa vähän liian luja. Siitä on aivan suunnaton apu joissain jyrkissä kohtaa, koska ei näe mitään köykäisiä pyöriä, jos sitten tunkata noita mäkiä ylös. Eli semmoista mäkeä, mitä et jaksa polkea ylös, niin voit kävelyttää pyörän ylös. No niin, onnistuskohan tää nyt paremmin jo. Ja paremmin ainakin onnistuu, kun laittaa tuon trail-vaihteen päälle. Vähän enemmän saa avustuksia, kun lähtee ihan kylmiltään. Mut joo, polkastaan Konnankieppiä eteenpäin ja katsotaan päästäänkö me miten pitkälle ennen kuin jalka seuraavan kerran maahan koskettaa. Hyvin nousi. Oikein hyvin nousi rappusetkin. Oi, kun meinaa sutia. Verran jyrkkä mäki, että kävelyvaihde pistää vähän renkaan lyömään tyhjää. Ollaan päästy niinku Konnankiepin puoleen väliin. Ja täällä on tämmönen, miten mä nyt sanoisin,
Astetta komiompi laavu. Kelpaa tässä kuulkaas maisemia ihastella. Taidan kyllä itekin vähäksi aikaa lyödä persauksen alas tohon ja ottaa vähän välipalapatukkaa ja paistatellaan. Antaa hihen välillä kuivahtaa ja hengityksen tasaantua. Niin jatketaan kohta matkaa. Hello. Akku tyhjenee. Näköjään semmoista 10 kilometrin palikkavauhtia. Eli meillä on nyt 32 kilsaa mittarissa ja 2 pykälää jäljellä. Eli 3 on tosta nyt kulahtanut. En malttanut sitä konnankieppiä sitten ajalla loppuun asti, vaan siitä laavulta sitten käännyin niin sanotusti paremmille poluille. Siinä piti käydä ihastelemassa Karkkilan komeinta maisemaa Ruuhilammen näköalapaikalla. Toi Ruuhilammen näköalapaikka ei kuulu tuohon varsinaiseen konnankiepin reittiin, että kannattaa vilkaista vähän maastokarttaa ja siinä poiketa. On meinaa näkemisen arvoinen maisema. Ja sit siitä nousin sitten noita Ruuhilammen kivikkoisia kalliopolkuja ylöspäin. Toi reitti on semmonen, että se yleensä tulee aina mentyy toiseen suuntaan. Ihme homma. Mieluummin aina painelee alamäkiä alas, mutta nyt sitten kun on tämmönen Spectral Onin maastomonsteri alla, niin tuntuu, että mikään mäki nyt ei oo tuonne kohtuudella ajettava ylämäki. Ei oo niinku liian jyrkkä, liian vaikea. Et kyllä tällä niinku vääntöä kuule tos motissa riittää. Eli meillä olisi 2 palkkia jäljellä. Mä taidan kumminkin ottaa semmosen tietoisen riskin tässä kohtaa ja kyllä se tarvii tuolla Uudenmaan korkeammalla kohdalla lähteä käväsemään. Eli otetaan se tässä nyt sitten Loukkumäki seuraavaksi kohteeksi. Ja katsotaan kuinka pitkälle sitä akkua riittää. Joten jatketaan matkaa eteenpäin. Ja pidät siksi. Näin ikkää. Se olisi Loukkumäki vallotettu. Ja 1 palkki enää virtasta jäljellä. Punaiselle heitti. Ja taas ollaan tehty se 40 kilometriä matkaa. Eli jos tällä logiikalla mennään, niin sit mulla olisi tuonne 10 kilometriä vielä akkua jäljellä. Mutta tosissaan Trail Modella ollaan paineltu koko ajan ja muutama pätkä siinä on tullut boostiakin käytettyä. Vahingossa vähän lipsahtanut sormi tonne. Mutta joo, pyörähän on toiminut moitteettomasti. Vaihteet ruksuttaa niin kuin pitääkin ja pukosta meinaa vähän vetoa loppua. En tiedä, onko tässä vieläkin vähän semmoisia jälkiflunssan kourissa. Että
On tossa kyllä muutama vähän kehnommin nukuttu yö takana, että nekin voi toki vaikuttaa tähän. Mutta ollaanhan tässä paineltu 4,5 tuntia oltu liikkeellä. Tai siis tehty videota oikeastaan, että liikkeellä ei kyllä olla ihan niin kauan aikaa oltu, että tässä on muutaman kerran dronea heitelty ilmaan, niin se aina syö vähän aikaa. Ja se varmaan syö jonkun verran batteriakin, että vähän jää kilometrit pikkasen vähemmäksi sen takia. Mutta on se aika huikeeta, jos mä tällä 50 kilsaa pääsen niin kuin trail-modella, että mä oon tuupannut niin kuin täysiä menemään niin kuin periaatteessa koko ajan. Ja suurimmassa osaksi tää reitti on ollut kumminkin polkua, teknistä semmoista. Huikka tässä ja sit lähdetään vetämään niin kuin takaisin päin pienen lenkin kautta. Mutta ei siinä mitään. Lähdetään kotia kohti. Niin, näin se olisi sitten reissu taputeltu. Akku loppui niin kuin justiinsa tohon paikkaan. Ja aika hyvin mä osasin sitä loppupeleissä tuossa arvioida, että kuinka paljon se akku riittää. No kävi tässä vähän tuurikin. Mitäköhän mulla olisi tästä himaan matkaa? Varmaan kuin 500 metriä. No, alle kilometri kumminkin. Ei tarvii niin kuin pitkään ilman avustuksia tässä enää polkea. Joo, 53 kilometriä kesti Trail Modella Spectral Onin akku. Itse on siihen kyllä todella tyytyväinen, koska menin pelkästään Trail Modella. Oli monta paikkaa, että mä olisin voinut heittää avustuksen kokonaan pois tai vaihtaa sen ekomodeen. Mutta kun tämän videon tarkoitus nyt oli testata, että mihin toi akku kestää Trail-modella, niin sehän nyt sitten tässä tuli testattua. Ja semmonen 1000 nousumetriäkin tuossa kumminkin tuli, niin ei tää mikään ihan tasainen pätkäkään ollut. Ja 5 tuntia 18 minuuttia tässä näin niin kuin polulla aikaa vietettiin. Ja suurimmaksi osaksi todellakin poluilla. Mahtuuhan sinne hiekkatietä kilometritolkulla ja pari pätkää asfalttiakin, mutta pääsääntöisesti mentiin poluilla. Jotta aika niin kuin mukavan lenkin sain tässä Karkkilan keskustan tuntumassa tehtyä niin kuin komeimmilla paikoilla vierailtua. Ihan mainio. Ja pyörä toimi kyllä moitteettomasti, ei tossa ole niin kuin mitään valittamista. Ei mitään valittamista. Mikä siinä erityisesti viehättää itseä tuossa pyörässä, että se on niin kuin todellakin tommonen niin kuin alamäki maastopyörä. Että sillä saa kyllä niin kuin tosi lepposasti tulla alas noi tommoset maastopolut. Ja osaksi siinä, niin kuin tuli jo mainittuakin, niin siinä tekee toi hissitolppa, että sä saat painopistettä alas ja taakse, niin se auttaa siinä hommassa paljon. Toki se hissitolppa on myös näppärä siinä, että kun sä seisahdat, niin sä vaan lasket satula alas, niin sä voit niin kuin istua pyörän päällä. Vaikka liikennevaloissa tai mitään. Mut on vaan tykkivekoti. Erityishuomio ehkä tolle vaihtajalle. Niin kuin tosi näppärä toi SRAMin vaihtaja. Niin tommonen pieni yksityiskohta, mutta sormi löytää sen niin kuin helposti.
Ja se on niinku koko ajan siinä hollilla. Jotenkin tosi näppärä. Siitä mä tykkäsin. Mutta muutenhan tää spekseiltä on aika samanlainen kuin mun vanha Spectral, niin ettei niinku mitään sen kummempaa. Eri vaihteet tosissaan, mutta muuten rokkaa tykisti. Ihan samalla tapaa. Mutta jos tänä päivänä pitäisi pyörää valita, niin totta kai ottaisi uudemman, koska tässä nyt on uutta akkuteknologiaa, että se on niinku tommonen tuplakuori alumiinikoteloinen akku, niin kestää sitten paremmin tätä ryttyytystä. Ai. Joten eikä tässä tällä erää sen kummempia, että jos sä oot pyörää hommaamassa ja mahdollisesti oot miettinyt Canyonin Spectralonin tätä versioa, niin ehkä sä sais muutaman tipsin tästä, että kannattaisiko sun hommata tää vai sit joku muu pyörä. Ja ei kai siinä sen kummempia. Mä lähden tästä kotia kohti sotkemaan nyt ilman avustusta ja mehän palataan sitten taas seuraavalla videolla. Katsotaan sitten mitä sitten seuraavaksi keksitään. Ikinä ei voi tietää. Turvallisia polkuja sinne. Ajelkaahan varovasti, mutta ajelkaa. Kesä on tulossa ja pyöräilyhommat lisääntyy. Mutta ei siinä sen kummempia. Turvallisia polkaisuja teille. Pysykäähän pystyssä ja polkekaa paljon. Kesä tulee ja kuivat polut. Niin nyt on kiva heittää vähän shortsia jalkaa ja lähteä polun päälle. Palataan me taas seuraavalla videolla.